tallennus. Eikös video. Now would you escort Isaac to the shuttle and put him in stasis? Ette laita mua stasissi. The last thing we want is for him to die. Aivot pitää soittaa. No niin, pelastus. M ja siinä menee gorillat. Tästä irti. Kypärä takas. Oo, ja toiminta alkaa. Hyvä Isaac, pidä kiinni. Pidä kiinni. Äy. Eetä. Pidä kiinni Isaac. Äkkiä sinne. Ventiili. Siihen vielä loppunut. Wow. Uusi uhka. Mörkkä tulee. Tää ulko. Mä haluan päästä kuolematta peliä eteenpäin, niin sen takia pitää vähän huijata. Täällä taisi olla vähän rauhallisempi kohtaus nyt. Hyvä tämmönen välilopetus ja katsoo nää videot ja lataa ja sit jatkaa ehkä vielä tai sitten ei. Katsotaan nyt. No tässä nyt tää oli vaihteeksi tässä ja jatkuu myöhemmin. Morjens.